Joo, iltaa. Eli ES on juotu. Tossa mä latasin Steamiin yhden ilmaisen pelin. Sitten mä ajattelin, että mä testaan, se oli K16 peli, se on sotapeli. Eipäs pelatakaan. Saatana tarvitsee olla jonkun sen nettisivulta joku accountti tehdä, joku saatanan tili, että sä pääset pelaamaan. Kyllä ne on ne perseestä ne pelit, jos ne on perseestä semmoset pelit, ettei ne voi niin kuin toimia niin kuin, jos sä oot kerran sen ladannut, niin sun pitäisi päästä pelaamaan, mutta ei, kun sit pitää sen pelin omilta sivuilta viedä tehdä joku saatanan tili, että ne pääsee sua kyyläämään ja valvomaan. Mä en puhu siitä sen enempää, mutta laitetaan se Jemsille, Roiskeläpälle, Tarchalle, Luikasille ja sitten Dawsonillekin terveiset tästä ja mun on täällä pieni säätö menossa tässä nyt, niin katsotaan tänne päin, jos näette jotakin pientä, mitä täällä tapahtuu. Mä sain tällaiset uudetkin reinot, mutta nää on vähän isot, 4-6 reinot. Ne on vähän liian isot reinot mulle jalkaan. En pysty niitä kunnolla käyttää, niitä reinoja. Niin mulla on nämä vanhat reinot tässä. Mä oon tehnyt tähän tän. Tän pienen säädön tähän. Niin tehdään tähän vahviketta, että ne toimii. Ja tässä on pientä säätöä tossakin. Nyt meillä on sitä kuuluisaa roudariteippiä. Nyt tehdään tästä sitten tällainen pieni. Kenkien paikkausvideo. Miten tää on nyt pakattu näin? Tuntuu, että on ihan perseestä pakattu tää teippi. Pitäis olla peltisakset tai rälläkkä, että tää lähtis auki. Ei tätä sormilla, ei tätä ilman teräasetta saa millään, jos ei sulla saksia tai mitään. Mitään teräaseita, niin sä et saa sitä auki. Ei juman kautta, pitäis olla kunnon sakset, että sä saat sen tän. Lähtihän se saatana paska tästä pois, niin saadaan nyt tehdä tää homma loppuun. Näin. Nyt. Missä sitä aloituspää tässä sitten on? Tossa. Noin. Pistetään se tohon nyt siksi aikaa odottaa, että saadaan kengät laitettua. No. Tästä tuli ehkä liian pitkä lappu. Saatas nää kengät kestämään vähäksi aikaa, kun on taas tällaiset kengät, että näistä ei vittis luopua, kun tulee vettä sataa, vettä tulee kenkiin. Niin mä vittis luopua noista kengistä, ne on ihan perkeleen hyvät nämä reinot. Ovat helvetin hyvät reinot, mutta kun mulla on taas se huono puoli, että nää on rikki. Ja mä en tiedä sitten korjaisko suutari näitä kenkiä. Jos tää saakuttiin kunnon roudariteippi, jos se on perkeleen hyvää, niin se varmasti pitää ja jeesaa nämä kengät. Että varmasti toimii taas pitkään. Pitkään toimis nämä kengät, kun ei vittis
Ja kun uudet on hyvät, mutta ne on niin saatanan isot mun jalkaan, että ei noin nelikutoset mulle mikään... Ne on liian isot mulle noin nelikutoset. Ei mulla on niin hirveä räpylä, että tarvitsisi käyttää nelikutosia. Mulla ei ole kuin pikkujalka vaan, ei ole mitään. 3-2 tai... Ei kun 4-2 tai tämmönen, että... Ei se mikään 3-6, 3-6 menee semmonen 3 ja tämmönen, mutta ei tommoset isot kengät, ei ne meidän. Tässä on sopivat, mä en tiedä mikä näitten koko on, mutta nämä on sopivat, nämä. Nää on ihan ässät, niin sen takia ei vittisi näitä menettää näitä. Tää olisi pitänyt tehdä jo kauan aikaa sitten, kun mä sain tätä roriteippiä, mutta on vaan jäänyt tekemättä. Tämä paikkaus, niin tehdään se nyt. Että jos tää teippi nyt sitten pitäis helvetin hyvin tässä tää roudariteippi, niin ei tarvitsis sitten moneen kertaan teippailla näitä kenkiä, kun niitä on jo yritetty liimata ja teipata ja tehdä kaikkea patenttia. Kyllä mä varmaan ostan jossain vaiheessa uudetkin, jos joku ihmettelee, että miksi mä teippailen vanhoja kenkiä, niin mä ostan kyllä uudetkin, mutta ei ole nyt varaa ostaa uusia. Uusia näitä reinoja nyt on varaa ostaa, niin tyy säästää rahaa ja sitten pikkuhiljaa ostaa sitten uudet sitten. No vittu, tääkin meni taas vituiksi toi teippi. Toi on mennyt vituiksi toi. Jos tästä nyt saatais jonkunlaiset kengät vähäksi aikaa, niin olisin kyllä tosi tyytyväinen. Jos tällä tietyllä jeesingillä saadaan hyvät kengät, niin ei tarvitsisi sitten heti luopua näistä kengistä. Ettei sitten sataisi sitä vettä sisään, niin saataisiin tällä pelastettua nämäkin kengät hetkiseksi. Niin kuin hetkiseksi aikaa pelastettua nämä kengät, niin jos tällä teippauksella nämä nyt pelastuu hetkeksi. Noin. Ja sitten tohon, heitetään tohon päällekin pienet paikkaukset, ettei sitten heti. Tähänkin mä oon jo liimaa pistänyt. Katsotaan, kuvaako tää mun kamerani jotain. Jos tää nyt jotain kuvaa, niin se on hyvä. Mut jos ei kuvaa, niin sitten ei kuvaa, mutta... Sitten mä otin Steamiin yhden toisen ilmatteen pelin. Se oli joku Diesel, kun se olisi. Joku sen niminen peli se on. Niin jos se olisi semmonen peli, että voisi suoraan pelata, ettei tarvitsisi mitään saatanan kyyläysaccounttia tehdä, että niitten pelisivu... Tarvii accountin, että sä pääset pelaan. Toivottavasti ei tarvitsisi tehdä, niin sä pääset testaamaan ilmaispeliä, kun niitä on tarjolla siellä, mutta sitten on niin perseestä, että tarvitsee se. Mutta sit jos sä ostat sen pelin, niin en mä usko, että sitten tarvitsisi tehdä sitä accounttia. Näin.
Kyllä tää rouraliteippi on kyllä kätevä teippi. Pitää hyvin kyllä. Mun mielestä tää on paras teippi. Paras teippi mitä on. Noin. Tähän vielä muutama teipinpalani. Alkaa sitten olemaan hyvä. Noin. Wow. Tänne toiselle puolelle vielä teipit tohon. Näin, ja sitten tästä vielä. Laitetaan nyt tosta vielä teippi sillä, että se varmasti pitää. Niin. On sitten teipattu varmasti nämä kengät kunnolla sitten, ettei. Näin, tähän näin tää teippi vielä tähän, niin kyllä varmasti pitää sitten tän. Kengät kasassa, kun on nyt teipattu, noni. Nyt alkaa tuntua, että olisi teipattu, teippausta on hyvin, että teipataan sitten lisää, kun kävellessä kuluu, mutta nyt pitäisi ainakin olla kunnon korjatut kengät, että ei pääse. Näissä nyt voi olla vähän sanomista, tossa täytyy vähän paikata, mutta näissä voi olla sanomista näissä, tässä toisessa kengässä, kun tässä on alla sitä paskateippiä ja sitten päällä roudariteippi, eli saa paskateippi siellä alla, jos ei se pidä kunnolla, niin eihän roudariteippi pysy sitten ton paskateipin päällä ollenkaan tässä sitten niin. Pitää toivoa, että tää roudariteippi pysyy tässä päällä, kun tässä on paskateippiä ja muutakin tässä päällä tässä on tässä. Niin täytyy toivoa, että tää nyt pitää sitten. Joo, ei muuta kuin kovan käyttöön nääkin kengät nyt saatiin taas, että tällä roudariteipillä saadaan ihan hyvät näistä, ettei sitten tulisi, kun kävelee tuolla ulkona, niin tulisi vettä. Ettei sitten vettä tulisi kenkään, kun ihmettelee, kun sukat kastuu, kun kävelee, mutta nämä on 5/5 kengät ja tällaisia mä suosin käyttää. Eli Matiakselle terveisiä. Täälläkin käytetään samanlaisia kenkiä, mitä sillä on. Että Matiakselle vaan terveiset tähän. Että ei näitä heitetä menee, vaikka nämä rikkoontuu. On tuossa toisetkin kyllä. Että 5/5. Ei muuta kuin roska pois ja tällaista. Näihin kuvia ja tunnelmiin täältä. Eli näihin kuvia ja näihin tunnelmiin täältä.